Tervetuloa uuden videon pariin. Ja kuten otsikosta huomaa, niin luvassa on lisää paljon toivottuja Darwinin palkittuja. Eli evoluutioteorian isän Charles Darwinin mukaan nimetyn ironisen palkinnon voittajia. Darwinin palkinto myönnetään ihmiselle, joka on erityisen typerällä tavalla itse aiheuttanut oman kuolemansa tai vaihtoehtoisesti oman sterilisaationsa, jonka seurauksena tämän typerä sukugeeni on poistunut lajimme geenipoolista. Antaen meille muille älykkäämmän yhteiskunnan ja täten paremmat mahdollisuudet selvitä hengissä. Vuonna 1989 murhasta sähkötuolilla kuolemaan tuomittu Michael Godwin selvisi teloituksestaan hänen asianajansa saatua vaihdettua miehen tuomio teloituksesta elinkautiseen vankeusrangaistukseen. Michaelin luultua, että tämä pääsisi pälkähästä, puuttui karmapeliin. Hieman tuomion muuttumisen jälkeen Michael päätti korjata televisioonsa kytkettyjä kuulokkeita purren niiden johtoa, sillä seurauksella, että tämä sai kohtalaisen voimakkaan sähköiskun. Michael kuitenkin menehtyi sähköiskuun sen vuoksi, että sattui samaan aikaan istumaan alastomana metallisen WC-pönttönsä päällä, joka tietenkin voimisti sähköiskua tehden siitä kuolettavan voimakkaan. Loppujen lopuksi tuomio perinteisessä sähkötuolissa vaihtui siis sattuman kaupalla tuomioon kotikutoisessa WC-pönttösähkötuolissa. Vuonna 1996 Mark Gleesonin vaimo nimeltä Tracy sai tarpeeksensa miehensä kovaäänisestä kuorsaamisesta. Mies kävi lääkärissä, jossa todettiin, ettei kuorsaamista voitaisi parantaa, sillä se johtui Maakin aiemmin auto-onnettomuudessa saaduista nenäonteluvaurioista. Mies ei joko jaksanut kuunnella vaimonsa nalkutusta tai ei muuten vain uskonut lääkäriä, sillä hän päätti tulevana yönä, että kuorsaaminen loppuu nyt. Mies otti pienen lasillisen viiniä, muutaman unipillerin ja sulloi tamponit omiin sieraimiinsa. Seuraavana aamuna Tracy löysi kuolleen aviomiehensä olohuoneen sohvalta. Mies oli kuollut äärimmäisten hengitysvaikeuksien takia, jotka nenään sullotut tamponit yhdistettynä unilääkkeisiin oli miehelle aiheuttanut. Suuressa suosiossa viime vuosien ajan ollut Daredevil-villitys on vaatinut lukuisia kuolonuhreja, josta tähän listaan on nostettu kenties kaikista kuuluisin tapaus. 26-vuotias kiinalainen nuori mies nimeltä Wu Yangin oli tunnettu uskomattomista tempauksistaan, joissa mies kiipeili korkeisiin rakennuksiin tai esimerkiksi hyppi kattoja pitkin kymmenien tai lähestulkoon jopa satoja metriä korkeiden pilvenpiirtäjien katolla. Tai muuten vain taiteili lähellä kuolemaa, ja kaikki tämä ilman minkäänlaisia turvavaljaita. Loppujen lopuksi fysiikan laki nimeltä painovoima koituu Yangin kohtaloksi. Mies teki kenties hieman liian monta leukaa 62 kerroksen korkuista pilvenpiirtäen reunaa vasten. Yangin ei enää jaksanutkaan vetää itseään ylös, eikä saanut jaloillaan tarpeeksi tukevaa otetta pilvenpiirtäen liukkaista seinistä, jotta olisi jaksanut vetää itsensä takaisin ylös. Videolla näkyy, kuinka avuton Yangin tietää, että tämä taitaa jäädä hänen viimeiseksi stuntikseen, hänen otteensa pettää ja hän putoaa pilvenpiirtäen reunalta kohti varmaa kuolemaa. Black Friday kolkuttelee aivan oven takana, ja paras tapa hyödyntää ylivoimaisesti vuoden halvin alennuspäivä on tietenkin hintaoppaan seuraaminen. Kyseinen päivä tulee olemaan todennäköisesti historian paras päivä ostaa esimerkiksi Pleikkari Nelonen. Sonyn luulisi tekevän kunnon kampanjan ja hankkiutuvan suurimmasta osasta Pleikkari Nelosia eroon, sillä Pleikkari Vitonen, joka on varmaan ulkonäkönsä lukuun ottamatta ihan se sama konsoli kuin Nelonenkin, ilmestyy jo ensi vuonna. Itse ainakin ostan sen Pleikkari Nelosen Black Fridayna ja katon hintaoppaan sivuilta, millä kaupalla on siihen paras tarjous tuona kyseisenä päivänä. Hintaoppaan Black Friday-teemaa sä pääset seuraan tämän videon kuvauksessa olevan linkin kautta, eikä maksa mitään. Kuten Suomessakin, kellojen siirto puhututtaa ja aiheuttaa kosolti väärinymmärryksiä arjessa aikataulujen suhteen.
Tässä tapauksessa kellojen siirto osoittautui oikein hyödylliseksi israelilaisten viattomien sivullisten suhteen, sillä tarinan päähenkilöt kuuluivat palestinalaiseen terroristijärjestöön. Israel oli juuri kääntänyt kelloja tunnin taaksepäin, mutta palestiinalaiset kieltäytyivät elämässä tässä sionistisessa ajassa, mitä nyt sitten ikinä tarkoittaneekaan. Lopputulemana terroristit asettivat pommin räjähtämään kello 5.30, mutta heidän Israelissa sijainneen kuskinsa kello näyttikin tuntia aikaisempaa ajankohtaa. Niinpä kellon lyödessä 4.30 oli pommi yhä miesten hallussa, räjäyttäen heidät kaikki savuna ilmaan. Kahden tylsistyneen tehdastyöläisen puhallellessa vaatteitaansa puhtaaksi, romanialaisessa alumiinitehtaassa teollisuuspuhaltimen turvin, miehet saivat kuningasajatuksen. Puhallin, joka oli itse asiassa tarkoitettu suurten koneiden puhdistamiseen, soveltui miesten mielestä käyttötarkoitukseltaan myös oivasti eräänlaisen suolihuhtelutoimenpiteen suorittamiseen. Toinen miehistä riisuutui ja puhalsi ilmeisesti huvin vuoksi 6 baarin painella ilmaa peräaukkoonsa, nähdäkseen mitä siitä seuraisi. No, eihän siitä hyvää seurannut ja ilma puhalsikin vauhdilla miehen suoliston ja osan sisäelimistä niin sanotusti käyttökelvottomiksi. Mies menehtyi saman tien. Ilmailun historian taitekohdassa 1900-luvun alussa nuori keksijä nimeltä Franz Reichel alkoi suunnittelemaan laskuvarjopukua lentäjiä varten. Reichel kokosi omasta mielestään toimivan kyhäelmän silkistä, ohuista tangoista ja jätesäkeistä. Reichel teki itsenäisiä testejä muutaman metrin korkeudesta korvaten matkustajan ihmisen painoisella hiekkasäkillä. Suurin osa testeistä epäonnistui täysin, josta mies syytti liian pientä korkeutta. Vuonna 1912 Reichel sai vihdoin luvan koittaa laskuvarjopukuaan suuren kansan edessä. Mies sai luvan hypätä Pariisin Eiffel-tornista. Väkijoukon kerääntyessä katsomaan miehen koetta, päätti Reichel viime tingassa, että hiekkasäkin sijaan mies hyppäisi itse 57 metrin korkeudesta eräältä Eiffel-tornin tasanteesta. Yllätys, yllätys, Franz putosi maahan kuin kivi, kuoli saman tien ja lunasti paikkaansa Darwinin kirjoissa. Vuonna 2015 zimbabwelainen pastori nimeltä Shamisho Kaniyama oli kyläläisten keskuudessa tunnettu siitä, että mies väitti Jumalan antaneen hänelle supervoimia ja että hän kykenee parantamaan ihmisiä vain kosketuksensa turvin. Kun 5 miestä saapui pastorin puheelle pyytääkseen tältä apua heidän sukuaan vaivaavan sairauden hoitoon, mies ryhtyi tuumasta toimeen ja komensi miehiä kaivamaan syvän haudan, johon hän asettuisi omien sanojensa mukaan saadakseen maasta enemmän voimaa suurta parantamisoperaatiotaan varten. Haudan valmistuttua Shamisho kävi makuulle kasvot alaspäin haudan pohjalle. Miehet tekivät työtä käskettyä ja hautosivat pastorin elävältä. Jonkin ajan kuluttua miehet kaivoivat pastorin ylös, kuten he olivat ennen hautaamista sopineet, ja yllätys, yllätys, Shamishon löytyi kuolleena haudan pohjalta. Huolimatta 10 silmin näköistä, jotka vahvistivat 5 miehen tarinan, tuomittiin heidät siitä huolimatta pastori Shamishonin murhasta, vaikkakin pastori kuoli suoranaisesti omaa tyhmyyttään, lunastaen samalla itselleen Darwinin palkinnon. Listauksen ainoa nainen nimeltä Lisa suunnitteli ainakin omasta mielestäänsä mahtavan ryöstön yhdessä toisen naispuolisen työtoverinsa kanssa. Suunnitelmana oli ryövätä $4,000 sisältävä paikallisen Burger Kingin kassakaappi, jossa kumpainenkin naisista työskenteli yövuorossa. Naiset astelivat työpaikkansa kylmävarastoon, jossa Lisan 34-vuotias rikoskumppani sitoi tämän raajat höllästi ilmastointiteipillä. Naiset suunnittelivat, että Lisan tehtävä olisi jäädä kylmäkomeroon ikään kuin panttivangiksi, samalla kun toinen nainen lähtisi kälppimään kassakaapin sisällön kanssa, ja ennen lähtöään sytyttäisi pienen palon ravintolan aulaan. Naiset tuumailivat, että kun palokunta saapuisi, he vapauttaisivat kevyesti kahlitun Lisan kylmäkomerosta
jolloin Lisa selittäisi uskomattoman tarinan tuntemattomista miehistä, jotka lähtivät ryöstösaalis mukanaan. Suunnitelma meni mönkään, sillä palo jäi niin pieneksi, ettei kukaan havainnut sitä. Aamuvuoron tullessa töihin löysivät he hypotermiaan kuolleen Lisan kylmäkomerosta. Myöhemmin poliisi vahvisti, että Lisa olisi vain voinut avata löysästi asetellut siteensä ja vaikkapa vain ryömiä kylmäkomeron ovesta pihalle, sillä se ei ollut lukossa. Toisin sanottuna nainen pakasti vapaaehtoisesti itsensä hengiltä kahteen Pekkaan tai tässä tapauksessa kahteen Minnaan jaettavan $4,000 vuoksi. Maaliskuun 22. päivänä Kambodžan Phnom Penhissä kolme paikallista miestä ilmeisesti kokivat perinteisen venäläisen ruletin liian tylsähkönä. Vielä ennen pelin alkua selväpäiset miehet päättivät yhdistää juomapelin ja miinaruletin keskenään. Kambodžan sotaisan historian vuoksi maasta löytyy vielä tuohon aikaan runsaasti vanhoja miinoja sikin sokin pitkin kyliä. Yksi miehistä asetti takapihalta löytämänsä maamiinan pöydälle, jolloin miehet alkoivat vuoron perään polkemaan miinaa jokaisen shotin jälkeen. Tarkoituksena polkaista miinaa aina entistä polkaisia kovemmin. Muut paikalla olivat juoksivat kauhuissaan pois vaaran alueelta, ja hyvä niin, sillä kuten arvata saattaa, miina posautti miehet taivaan tuuliin aina Darwinin palkinnolle asti. Listan ykköspaikan nappasi pyörätuolia käyttänyt eteläkorealainen mies, joka tunnetaan vain nimellä Lee. Eikä huolta, sillä miehen vammalla ei ollut mitään tekemistä tämän typeryyden kanssa, joten Darwinin palkinto napsahti täysin oikeaan osoitteeseen. Hissin mennessä Leen nenän edestä tämä turhautui ja alkoi rajusti puskemaan hissin ovea auki pyörätuolinsa avulla, vaikka hissi oli ehtinyt lähtemään jo liikkeelle. Sitä saa mitä tilaa, ja Leen onnistui survoa hissin ovet auki, pudoten tyhjään hissikuiluun, jonka 6 metrin pituinen matka riitti viemään miehen hengen välittömästi. Ja mikäli sun hissikammo heräs, niin kannattaa ensiapuna vilkaista tämän kanavan video, miten selviät hengissä, jos hissi putoaa. Kiitos paljon, jos jaksoit katsoa videon loppuun. Tilaa ihmeessä kanava, nakaten samalla ilmoitukset päälle, niin et missaa tulevia videoita.